Tervetuloa Luoman hirvimökeille upeaan lomafiilikseen. Viihtyisät hirvimökit sijaitsevat luonnonkauniilla paikalla täällä Ähtärin matkailualueella Etelä-Pohjanmaalla. Olemme aivan eläinpuiston ja hotelli Mesikämmenen palveluiden läheisyydessä. Hirvimökeissä on kattava varustelu ja makoisat unipaikat kuudelle. Tasokkaiden hirsihuviloiden varustukseen kuuluu muun muassa oma sauna, takka, täydellinen keittiö ja viihtyisät oleskelutilat. Hirvimökkien ympäristö tarjoaa puhtaan luonnon ja upeat urheilumahdollisuudet koko perheelle. Tekemistä riittää niin talvella kuin kesällä. Kävelytiet, talvipyöräilyreitit ja hiihtoladut löytyvät aivan mökkien läheisyydestä. Vietä sinäkin elämäsi paras loma Ähtärissä Luoman hirvimökeillä. Täällä lepää ihmisen mieli.